Remo täällä. Ja näin, kun semmoset reilut 2 vuotta on tullut videoita tehtyä, niin ensimmäistä kertaa olisin aloittamassa GM-mode-sarjaa. Mä pidin siitä äänestyksen tossa jokunen aika sitten, ja se voittajaksi setviytyi Edmonton Oilers, varmaankin ihan ilmiselvistä syistä. Ja mä voin kertoa tässä nyt vähän aluksi taustoja, että millainen on mun BGM, eli nyt tällä kertaa siis Franchise Mode, seuratila, historia. Elikkä NHL 12 ja 13, niin pääpainoisesti itse asiassa pelasin sitä online-versuksen rinnalla. Mutta sitten kun tuli NHL 13 löydettyä tuo hutti, niin sitten se vähän jäi siinä. Mutta viimeksi esimerkiksi NHL 13, niin silloin just pelasin Edmontonilla sitä yllättäen myös siihenkin aikaan. Elikkä senkin vuoksi niin ihan kiva päästä pelaamaan myös nyt Edmontonilla tässä. Mutta NHL 13 on kuitenkin sen verran pitkä aika, että varmaan on paljon sopeutumista tässä nyt tehtävänä sinällänsä, että mä oon varmaan aika monessa jutussa ihan pihalla tässä aluksi. Ja oikeastaan ainoa juttu, mistä mä nyt jotenkin osasin perustaa tässä, oli muokata nämä kokoonpanot. Elikkä mä nyt tässä viimeiset 30 tuntia, about 30 tunnin verran, siis en viimeiset 30 tuntia suoranaisesti siitä, kun tää uusi rosteri tuli, kokoonpanopäivitys, niin satoja pelaajia mä muokkailin näistä liigoista sitä GM-moneen varten niinku semmoisen näköiseksi, että mitä mä halusin tämän kokoonpanon näyttävän, koska loppujen lopuksi se kokoonpanopäivitys koski oikeastaan melkeinpä vaan NHL. Muualla saattoi olla jotain pieniä muutoksia, mutta kyllä se pääosin oli vaan NHL, että muuten ne rosterit oli kyllä aivan alkutekijöissään, että Euroopan liigoissa oli ihan paljon semmoisia pelaajia, jotka nyt on jo AHL:ssä, kuten tuli noista prospekteista huomattua, eli siis lupauksista. Että siellä oli useita pelaajia yhä jätetty Ruotsin tai Suomen liigaa esimerkiksi, tai Sveitsin liigaa, jotka oli sitten mennyt junnuliigoihin sitten sen jälkeen. Jotenka mä ajattelin, että jos tässä nyt aluksi tässä videossa kattois nämä kokoopanot läpitte, että voitte auttaa mua sitten sitä kautta, että tiedätte ne muutokset tai ainakin osapuilleen, mitä mä nyt muistan kertoa täällä. Elikkä täytyy tässä ihan heti sanoa alkuun, että kun mä oon tässä aikaisemminkin kritisoinut sitä EA:n meininkiä, että ne niin kuin nostaa kokonaisuuksia vuosittain, niin mä huomasin nyt tässä, että niin, kyllähän sekin on aika semmoinen taiteenala niin kuin tasapainottaa myöskin nämä pelaajien potentiaalit tätä GM-modea varten. Nimittäin siinä väkisinkin menee sitten silleen, kun niitä haluaa tasapainottaa oman mielen mukaan ja silleen, että kaikki olisi niinku suhteessa toisiinsa, niin väkisinkin niin siinä tulee tuppaa enemmän nostamaan niitä kuin laskemaan niitä potentiaaleja, ja niin kävi myös tällä kertaa. Mutta kyllä mä voin vakuuttaa teille, että jos katsoo kokonaiskuvaa, niin kyllä mä nostin niitä potentiaaleja yhtä monelle about kuin laskinkin tässä loppujen lopuksi, jos siitä lähdetään. Niin, eli katsoo nämä liigat läpi, Del, Sveitsi ja Tsekin liiga ja Norjan liigaa nyt ei tarvitse katsoa. Ajattelin katsoa vaan Ruotsin ja Suomen liigaa Euroopasta, eikä ECHL:ääkään tarvitse katsoa, koska ymmärtääkseni se ei ole yhteydessä tuohon GM-modeen mitenkään. Mutta sitten mitä muuta, niin katsoo vähän noita asetuksia, että millä tota lähtisi vetää tuota GM-modea, koska no, mähän en siitä kauhean vaikeeta halua itselleni sinällään tehdä silleen niin kuin ylivoimasta. No, katsotaan sitten myöhemmin. Mä annan teidän päättää nyt tässä kohtaa, että miten tätä lähdetään vetää, koska tässä videossa mä nyt en vielä kai mene sinne ihan ytimeen siinä GM-modessa, vaan pyörin aluksi tässä valikoissa ihan tässä alussa. Ja katsotaan, että millaista palautetta tulee ja jatketaan sitten sen pohjalta. Eli katsotaan nyt näitä rostereita vähän läpi täällä. Ensinnäkin niin totta kai mä aloitin vapaista pelaajista muokkaamaan siellä vähän pelaaja huonommaksi kuin mitä ne tavallisesti nyt alun perin tässä kokoonpanossa oli. Ihan sen myötä, että no useita siellä vapaissa pelaajista, niin kuin joku Bergenheimi, niin se oli 8-4 siellä, mutta eihän hänellä nyt kyllä ole paluuta NHL, niin muokkasin se 7-7 siitä ja vastaavan tempun tein näille jo lopettaneille niille suuremmat miinukset, että niitä nyt ei varmasti siellä NHL:ssä enää nähdä. Ja sama myös muutamille maalivahdeille siellä Anderssonin potentiaalin muokkasin vaan, en kokonaisuutta. Okei, elikkä tässä on nyt 3 semmoista juttua, mitä mä nyt on voinut tehdä. On voinut muokata kokonaisuutta, on voinut muokata potentiaalia, niinku lostaa tai laskea, tai sitten siirtää, jos vaikka jotain kokoopanon päivityksiä, no niitä ei kyllä itse asiassa ollut juuri yhtään.
Anaheimissa en tainnut tehdä paljon muutoksia muuta kuin Nick Sörensen, joka nostin vähän potentiaalia kokonaisuutta. Sitten katsotaan ne maalivahdit erikseen tässä. Mä en todellakaan muista niitä kaikkia muutoksia, mitä mä tein. Chikrinin nostin eliitti keskitasolle. Eli mä nyt mietin tässä, että kun viimeksi pelannut NHL 13, niin kyllä mä tiedän, että miten nämä potentiaalit menee, niin kuin ne tähdet ja näin. Mä tiedän täsmälleen, miten ne niin kuin kokonaisuuksittain näkyy sitten siinä GM-modessa. Sen mä tutkin tässä kyllä. Mutta sitten tää väri, niin kuin keskitaso matala ja korkea, niin mä nyt mietin, että jos sanois sitä vaan keltaiseksi tätä keskitasosta, että se olisi keltainen, mutta kun mä mietin, että eihän mä voisi sitäkään tehdä, kun ei toi ole keltainen tuo väripalkki sen ympärillä, kun se on oranssi. Että, niin. Dominille pistin korkeen tossa ja muokkasin vähän huonommaksi. Krausi, Dvorak muokattu, Stone muokattu. Täällä on monta semmoista jätkää, varsinkin Arizonasta, jota tuli sitten muokattua. Ja Datsyke Pronger siellä nyt etunenässä tietysti. Kun niitä muokkauksia nyt NHL:stä yksistään, niin tuli yli 100. 100 pelaajaa, niin kyllä siitä voi lähteä, että en mä nyt ihan niitä kaikkia päivityksiä muista. Täällä taisin Karlo muokata 80 kokonaisuuksia esimerkiksi. Ja Buffalossa, no, mä mietin Aikkeli, että jättääkö se huippuun vai ei, mutta kyllä mä jätin sen siihen huippuun kuitenkin. Girgensons sille korkea tohon. Siis en todellakaan muista näitä kaikkia. Kachuk 80 nytte. Ja siinä oikeastaan se Smeedi laski vähän, se on koko kauden sivussa. Ja täältä Ahon nostin top 6 korkeeseen, kokonaisuus 83. Lindholmikin taisin nostaa, Teräväisellä nostin vaan kokonaisuutta. Pesce ja Slavin nostin korkeeseen molemmat. Chicagossa Panarinin kokonaisuutta nostin. Täällä on näitä uusia tulokkaita, Smaltz, Kempnin kokonaisuutta muokkasin 7-8. Kämppeli voisi, no sitä nyt ei voi muokata pelipaikkaa hyökkääjäksi kuitenkaan. Vai voiks? Ei mun mielestä taida pystyä tähän. Tyler Motte, hetkinen, tää jätkähän pelaa nyt Chicagon ykkösketjus. Se ei kyllä taida olla ihan vitsi veikkaanpa, jotenka pistetään vähän boostia. Elikkä tässäkin, jos te huomaatte jotain, mitä mä niin sanotusti olisin unohtanut, tai jos niinku ylipäätään ootte sitä mieltä, että mä oon nyt tehnyt jotain väärin tässä, niin antakaa siitäkin palautetta, niin sen voi vielä korjata tässä, koska en varsinaisesti aloita vielä sitä GM-modea kuitenkaan. Coloradossa ei sen suurempia muutoksia mun mielestä. Suurimmat muutokset ehkä siellä Colorado Farmingissa sitten. No täällä on Werenski ja Murray pistetty kaikki oranssiksi. Miksi mä vois sanoa vaan keltainen? Mut kuitenkin. Björkstrandi vähän muokkasin. Nutivaaran muokkasin myös. Se on top 4 legit. Vois sanoa ihan legitiksi sitä oranssia, että se on niinku legit. Koska siis, no, jos se on legit, niin elikkä keltainen, elikkä siis oranssi, niin se meinaa silloin sitä, että se niinku kehittyy aika varmasti siihen pisteeseen, mitä sille on ennustettukin. Näin mä ainakin on ymmärtänyt, mitä mä muistelin NHL 13. No, tää näyttää aika... No, Vanekkia muokkasin vähän paremmaksi. Oikeastaan muokkasin vaan sen luistelua vähän. Ei täällä muuta. Detroitissa. No sitten Edmontonilla lähtee pelaamaan. McDavidin pistin 91. Puljärven laskin 7-7, mutta pistin eliitti korkeaksi, koska mun mielestä nyt Puljärvi ei ole kuitenkaan ihan NHL-valmis pelaaja vielä tällä hetkellä. Nugent Hopkinsin tohon legitiksi ja Draisaitlin vasemmaksi laituriksi. Ja sitten Slepyshev top 6 matala. Nursen top 4 legitiksi oli alunperin eliitti punainen. En mä usko semmoiseen. Ennemmin näin. Siinä on siis Edmonton. Ja Floridassa Ekblad on nyt ykköspakki. Ja Malginin muokkasin 7-9, tosta noin. Mathesonin top 4 legitiksi 80 overall. Florida näyttää kyllä aika hyvältä, sen voi sanoa tämän perusteella. Losi on nyt, sille ei ole kyllä paljon prospekteja nyt tässä joukkueessa ainakaan. Losin vaihtuvuus niin kuin joukkueena on kyllä ollut tosi vähäistä viime vuosina. Entäs sitten... No, mitä? Haula ei.
ei, mitä ihmettä, mä en kyllä, niin tää potentiaalimuokkaussysteemi joskus vähän oikuttelee, että mä nyt kyllä muokkasin haulan top 9, mutta se näyttää, että se on silti yhä top 6, että siltä pohjalta railin muokkasin, pulkkisen muokkasin, mutta se ei näytä sitä muokkausta taas tossa, että joku on nyt pulkkista vastaan tässä muokkauksen osalta. Galchenyakit eliitti korkeaksi, Sergachev eliitti legit, Lehkonen top 6 legitiksi näillä statseillä, Radulovin 86 pistin. Ja siinä oikeastaan se kiinnostava puoli Montrealin osalta. Ja täältä löytyy... Enpä ottanut tehdä tännekään paljon muutoksia. Fialaan kai jotain. En tiedä. Kyllä mulla oli se siellä listoilla, että mä olisin tehnyt Fialaan jotain muutoksia. Mutta mä en nyt muista näitä enää. Mulla olisi voinut olla semmonen lista niistä pelaajista kaikki. Keskenään hallinnostin kokonaisuutta vähän. Zakka top 6 korkeaks. Sä katsot, kun se top 6 korkein, niin se vaikuttaa siihen vaihtoarvoon huomattavasti. Sen mä ainakin muistan. Ovityyn muokkasin 81, mutta se ei kyllä enää kehity mihinkään tosta, että too bad. Santini taisi vähän muokata myös. Chloen laskin ja Savarin laski johonkin 60 puoliväliin. Ja Barzali pistin 80 eliitti legitiksi. Stromi top 6 korkeaksi. Bovillier top 6 legit, muokkasin myös kokonaisuutta vähän paremmaksi. Siinä se oikeastaan Andersin osalta puuttunut NHL toiseksi vanhin pelaaja. Sitten tää Rangers, niin tääkin on vähän ongelma, niin siinä on Jimmy Vesey, joka muokattu 83. Buknevits top 6 matala, pistin semmosen siihen. Muuten ei ilmeisiä täällä muuten. Ottava, muokkasin Carsonia vähän paremmaksi ja pistin sille ykköspakki korkeaksi. Eikö hetkinen, oliko se ykköspakki korkea valmiiksi, mä en muista. Mut sit mä muokkasin näitä muitakin vähän, mut ne ei näy tässä. Ne ei nyt näy tässä, että potentiaalissa nähtävästi. Ei Ottavassa muuta. Filissä Ivan Provorov 82 eliitti legit. Kostisberg nosti vähän kokonaisuutta 87. Konechny on nyt top 6 legit 79. Jotain muokkausta oli siihenkin tapahtunut. Loktoni mä muokkasin ensin, mutta sitten mä muokkasin sen takaisin itse asiassa samaa kuin mikä se oli aiemmin. Mä katsoin, että ei toi nyt kyllä nyt loppujen lopuksi toimikaan tolleen. Entäs Pittsburgh? No täälläkään ei mitään prospekteja nyt varsinaisesti oo, paitsi että no mä, että on se top 4 korkea. Muuten ei kyllä. Dubuisia en muokannut huonommaksi, koska se oli jo valmiiksi 70. Täältä löytyy San Josessa, no Hertoli en muokannut, se oli alunperinkin eliitti matala. Taisinpa Donskoita muokata, mutta se ei nyt näy tässä. No kokonaisuutta ainakin nostin, muistaakseni. Että. Tässä voi taas vetää semmoisen johtopäätöksen ehkä, että no Parakkoa muokkasin. Että olisin jotenkin suomalaisia suosinut tässä, mutta en nyt sinällänsä, että mun mielestä vaan jos oli jotain vääryyttä siellä näissä potentiaalisissa suomalaisten osalta tai ihan sama kenen maalaisen osalta, niin kyllä mä niihin puutuin. Tein tästä oman näköisen tästä rosterista. Hermanin pistin ykköspakkiksi ja Stamkosin laskin, mutta se ei näy tossa. Ja Drouani oli ihan mindblow, että se oli top 6 tässä alun perin. Mä katsoin, että mitä ihmettä, niin totta kai mä pistin sen sitten eliitiksi takaisin. Pointtia, taisin tätä kokonaisuutta nostaa. Ei oikein muuta. Tampa näyttää kyllä pelottavalta, siis ihan GM-modessakin, tai no siis franchise-modessakin. Kokko eikin laski, mä en kyllä usko, että tästä sitä top 4 tulee, mitä se näytti sille. Että. Niin kuin, että niillä on jo nyt hyvä joukkue, ja niillä on varmaan tulevaisuudessakin, mutta kyllä Toronto on kaikista paras prospect-puoli toistaiseksi. Matthews vähän nostin eliitti korkeaksi, Riley oli valmiiksi eliitti korkea, Nylander eliitti legitiksi, Marnerin 83 eliitti legit, Zaitsev top 4 legit 83, Zach Hyman top 9 korkea, tää on kyllä... Lupuli laskin 78 vähän. Ja Polakia laskin 81. Ja Hortoni laskin 57. Okei, okay, se oli, yes.
Vancouveri, niin sillä on yllättävän heikkokin joukkue tällä hetkellä, mutta ei prospekteja tässä, ja siksi koskapa Vancouverilla ei niitä parhaita prospekteja tässä pelissä ollut, kun ne on yliopistosarjassa, niin mä pistin ne tänne Vancouveriin, siis vaikka väkisin. Itse asiassa näin tein. Granuli muokkasi ihan vähän. Pitää näitä suomalaisia täältä nostaa esiin, vaikka mä muokkasin itse asiassa paljon muitakin pelaajia. Washingtonista löytyy Kuznetsoville, nostin Legit Eliitin siitä. Mitäs muuta? Eipä oikeastaan muuta Washingtonilla. Ja sitten tietysti vielä Winnipeg, ja täältä löytyy Laine. Mä vähän muokkasin sitä, vaikka kokonaisuus onkin sama, mutta kuitenkin muokkasin eliitti korkeaksi. Scheifele myös eliitti korkeaksi. Kyle Connor myös, sitä en muokannut itse asiassa. En muokannut Eilersiäkään, enkä Morrisseitakaan kuitenkaan. Armiaakaan en tainnut muokata. Mutta muokkasin ne kaksi jätkää tosta, kaksi niin sanottua kärkijätkää, mitä voisi sanoa Winnipegiltä. Sitten voisi katsoa ne kaikki NHL maalivahdit, eli taisin muokata Helebökille korkean aloittavan tosta. Täällä ei muutoksia. Ei muutoksia. Ei muutoksia tuollakaan. Mä en muista, teiks mä tässä muutoksia. Taisin ehkä tehdä Leenirin kanssa jotain. En tuolla tehnyt mitään, enkä tuolla. Ja enkä tuollakaan. Enkä tuollakaan en tainnut Picardiin koskea. Korpisaloonkaan en koskenut, vaikka ehkä olisi voinut pistää sille eliittimatalaan, mutta en pistänyt, ihan antaa olla Legit eliitillä siellä. Enkä itse asiassa Mrazekin taisin nostaa eliitti Legitiksi, muistaakseni olisiko ollut. En muista tässä kohtaa. Edmontonin maalivahteja en muokannut kylläkään. Enkä Losin maalivahteja. Enkä minusta maalivahteja, se on Kuemper aloittavana. Pricea muokkasin paremmaksi, se on nyt 94, sen muistan. En muokannut Nashvillessäkään mitään. Enkä New Jerseyssä. Enkä täälläkään. Enkä Rangersissa. Enkä Ottawassa. Enkä täälläkään. Ja täällä taisin nostaa Mörin eliitti legitiksi tosta. Jonesin nostin kokonaisuuden 89. Sen muistan. Täällä en muista, teinkö Vasilevskin muutoksia, että nostinko sen Legit Eliitiksi. En muista sitä. Ja täällä ei ole muutoksia myöskään Vancouverin maalivahtiosastolla, mutta sen näkee sitten siellä Farmessa ne mielenkiintoisemmat muutokset. Okei, siinä oli NHL toistaiseksi. Vielä on liigoja jäljellä. Tää menee vähän nopeammin, koska täällä näitä potentiaaleja näkyy AHL:ssä vähän pienemmissä määrin niin sanotusti. En tainnut tehdä Farmin muutoksia tuossa. Reinhardtin laskin top 6 pakiksi, vaikka se nyt on Edmontonissa, niin kuitenkin niin en mä usko, että Griffin Reinhardtista tulee mitään top 4 pelaajaa enää tuossa vaiheessa, niin laskin sen. Colin White on tämä yksi näistä pelaajista, jotka toin tähän GM-vuoden, vaikka Colin White on tuolla NCAA:ssa, niin mun mielestä oli sääli, että Ottawan top prospektia ei ole tässä franchise-modessa saatavilla, niin mä tein sen sinne. Lazarin kokonaisuutta laskin, Paulin potentiaalia nostin. Sitten tietysti on siellä muita, joita potentiaalia laskin kenties, mitä nyt en muista tässä. En kai tehnyt pulokkia mitään muutoksia, se taisi olla top 6 korkea valmiiksi. Enkä tehnyt Karolainenkaan farmissa muutoksia, annoin Zykovin olla top 9 legittinä. Samoin Barbashev top 6 legittinä. Ihan hyvä tää St. Louisin farmikama kuitenkin. Milanon pidin top 6 hyökkäyksessä siis. Ja Hännikäistä nostin, mutta tosi vähän, että en usko, että sitä kuitenkaan legittiin pelaaja tulee NHL, eli siis vakio kokoonpano pelaaja. Manttan kokonaisuutta nostin, mutta en muokannut potentiaalia kuitenkaan. En muokannut noita muitakaan. Fontaine olisi voinut kokonaisuutta muokata vähän huonommaksi, kun se kerta vedettiin veivereistä alas, mutta en nyt kuitenkaan tässä kohtaa tehnyt, niin Franaan en koskenut. Nämä on kyllä hyviä jätkiä täällä. Myös Washingtonin farmissa. Washington on hyvä joukkue ja niillä on hyvät farmipelaajat siellä. Se on kyllä pelottavaa. Bartlin kokonaisuutta laskin vähän. Sitten nämä Moran ja Hegg, siis Philin farmissa, oli vähän kummallisia, että mun mielestä nyt ei oikeastaan molempikaan näistä olisi top 4 legit potentiaalilla, mutta en muokannut näiden potentiaalia kuitenkaan, vaan sen sijaan laskin molempien kokonaisuuksia tässä, koska ei ne ole NHL valmiita kyllä nähtävästi vielä vähän aikaan kuitenkaan. Jotenka, mikä siinä, laskin kokonaisuuksia, niin meillä menee kuitenkin pitempi aika kehittyä. Danon kokonaisuutta laskin 80, Petani en koskenut.
Quinton Howden en koskenut. Eikä tainnut näitä muitakaan täällä. Hyvin, Glenil on korkea, tuolla ei kyllä pitäisi. Kamenevin muokkasin top 6 matalaksi tästä. En kyllä kuitenkaan statsein tainnut sen pahemmin koskee. Enkä tainnut muihinkaan koskee Nashvillen farmipelaista. Kemppen nostin top 6 legitiksi tänne näin, mutta en muihin tainnut koskee. Vatranoa taisin muokata vähäsen. Taisin nostaa sen kokonaisuutta, ei kun siis potentiaalia. Vähän, mutta silloin se matala siellä kuitenkin yhä. Ja Rochesterissa Alexander Nylanderin muokkasi eliitti legitiksi tässä ja muokkasin statsit myös. Muuta en tehnyt Buffalon farmissa. Chicagon farmissa Pokka on yhä top 4, en koskenut siihen. Rantasen pistin eliitti legitiksi ja laskin vähän kokonaisuutta, koska herra nyt ei nähtävästi ole vieläkään NHL valmis, mutta se oli mun mielestä kuitenkin siis ihan brutaali sen vaihtoarvo tuossa oletuskokoonpanossa, koska ei nyt oikeasti legitisti, siis jos ajatellaan todellakin, niin ei Coloradon niinku vaihtoarvo hierarkiassa, niin realistisesti Rantanen ole siellä alhaisimpana, tai se on niinku ihan siellä kärkipäässä niiden vaihtoarvojen osalta. Elikkä kyllä se sen eliittilegitin sinne kannattaa pistää. Anaheimin farmis, en muista muokkasinko Theodoria, enpä tainnut muistaakseni. Goldobinin kokonaisuutta laskin, mutta pidin sen potentiaali kuitenkin top 6 hyökkäyksessä, koska Goldobin nyt ei ole kuitenkaan aina valmis vielä. Mutta kuitenkin niin, mietin, että olisi sen kokonaisuus, ei kun siis potentiaali voinut myös laskea. Kindlein kokonaisuutta laskin myös hieman. Delarosen potentiaalin nostin keskitasoiseksi. Muuta en tainnut tehdä Montrealin farmissa. Ja Kylingtonin statseja muokkasin pikkasen. Ja sillä on nyt top 4 matala siellä. En mä kyllä oikeasti vieläkään usko tuohon Kylingtonin potentiaaliin, mutta no, useimmat ihmiset jostain kumman syystä uskoo, vaikka sen pelisuoritukset nyt kyllä ailahtelee ihan hirveesti oikeesti. Tampan farmi, niin täälläkin on joku Adam Ernie top 6 hyökkääjänä. En tehnyt täällä muutoksia, täällä on yhä Honka top 4. Toronton farmista nyt täällä on Kapanen ja sitten täällä on Andreas Johnson, muokkasin sen tänne top 6 legitiksi. Raikkelin potentiaalin laskin kuitenkin nyt top 6 matalaksi, koska no, se ei nyt ihan niin nopeita kehitysaskelia näytä ottavan kuin olisi arvioitu. Muuta en tainnut tehdä täällä, paitsi että lasken Laikin ja Greeningin ja Klischeen kaikkien kokonaisuuksia hieman. Sitten Taskon, eli tää on Phoenixin farmi. Laskin DeAngelon potentiaalin matalaan top 4. Koska, no, mä vähän mietin, että ei se Iserman olisi siitä muuten niin helpolla luopunut. Koska Iserman on vaan nero, siis oikeesti. Ja täällä Vancouver Farmissa näkyy nyt sitten Brock Bowser, jonka pistin tänne. Eli mun mielestä oli sääli, että Vancouverin kahta kärkiprospektia ei ole tässä GM-modessa. Eli Brock Bowseria ja sitten tuota Thatcher Demkoa, niin pistin ne molemmat tänne. Ja vielä Pittsburghin farmin, on siellä ei kyllä mitään ihmeellisyyksiä oo. Okei, AHL maalivahdit. Wedgwoodi en koskenut. Laurikainen mä mietin, että olisi voinut olla houkuttelevaa pistää se jyrksku aloittavan maalivahdin potentiaalista, mutta en mä oikeesti usko siihen. Ei se ole realistista. Se on realistista ajattelua, että mä pistän sille jotain parempaa potentiaalia tuolla. En oo näitä muokannut ketään. Chicagossa on Ville Hussoille muokkasin aloittavan legitin sinne, mutta sen kokonaisuus on kuitenkin noista farmin maalivahdista vielä huonoin tässä vaiheessa. Sen mä pistin sinne kuitenkin. Anton Forsberg muokkasin täytyaloittaja korkeaksi tässä kohtaa Columbuksen osalta. Ei tuolla muutoksia, eikä tainnut olla tuollakaan. Mutta Hershey-Bearsissa on Ilja Samsonov nyt pistetty tänne, eli Washingtonin kärkiprospekt maalivahti, niin pistin sille huippumatalan, koska tässä on nyt kyse siitä sen suhteesta Braden Holtbyin, eli käytännössä niiden on pakko hankkiutua eroon Holtbysta tai sitten Samsonovista, että se pystyy kehittymään sinne huippuun asti, mutta Samsonov on kaiken kaikkiaan niin aivan älyttömän lupaava maalivahti, siitä ei kuitenkaan pääse mihinkään. Jotenka pistin sen sinne. Ei täällä tainnut olla muutoksia. En muokannut tolaksi sitä mitään. Dekanik oli nostettu ECHL, se oli hauska. Komriita muokkasin kokonaisuutta huonommaksi ja sille aloittava maalivahti legitin sinne. Pavelekin kokonaisuutta laskin 3 pykälällä.
Sarokselle pistin eliittilegiitin, koska mä vaan uskon, siihen jätkällä on määrätietoisuutta, ihan huikea määrä, vaikka ei pituutta kuitenkaan, niin kyllä se määrätietoisuus pitäisi johonkin kantaa. Ja mä mietin tätä kämppeliä, että sillekin varaa potentiaalin, sekin on kyllä ihan liikaa, mutta anti olla kuitenkin. Suppaniin en koskenut. Se on yhä siellä Ulmarille, pisti vara korkean, muistaakseni. Eli sen korkean sinne nimenomaan. Chicago Farmissa ei muutoksia, eikä tossakaan San Antonion kohdalla. Entä Sanaheimin farmi ei ole sielläkään, eikä San Josen farmissa. Ei täälläkään muutoksia. Mutta tänne pistin Zach Fucalelle aloittava maalivahti legitin kuitenkin. Koska no, on sekin kyllä oman draftinsä ekana maalivahtina varattu pelaaja, niin kyllä siinä on potentiaalia kuitenkin. Entäs sitten Syracuse en muokannut, Texas en muokannut, Toronto en muokannut, en muokannut myöskään Tasconia. Mutta tää on sitten tää Thatcher Demko, 74 kokonaisuudella, eliitti legit. Ja vielä Pittsburghissa siellä ei ollut ketään. Jotenka sitten voisi katsoa Ruotsin liigan ensin. Katsoa sitten nuo junnuliigat vasta sitten sen jälkeen. Täällä on jotain muokkauksia kai tehty. Bukvist on aika hyvä prospekti. Rödinin en koskenut kuitenkaan. Dyrgårdenissa on yksi Markus Davidsson, se on aika hyvä prospekti ensi draftiin. Ja täällähän oli siis sekä Ruotsin että Suomen liigassa ja muissa Euroopan liigoissa oli ihan hirveä määrä mun mielestä näitä alin kuudes hyökkää. Ja mun mielestä sekin on, ja seiskapakki kokonaisuus, ja mun mielestä sekin on vähän liian kova potentiaali tosi useille pelaajille, mutta kun niin monella oli se täällä alustavasti, niin en mä jaksanut enää toista 200 pelaajaa siihen päälle muokata niillä huonompaa potentiaalia tässä, että antaa ne olla siellä alin kuudennessa tai seitsemännessä, vaikka ne ei kyllä sitäkään ansaitsis. Ja täällä löytyy Kristian Vesalainen, huippuprospekti ensi kesän draftissa. Joel Eriksson Ek, Minnesotan paras prospekti varmaan tässä vaiheessa, Asplund top 9 korkea. Stapletonilla on hämärin pelaajakuva kyllä ikinä. Sitten HV:stä löytyy Elias Andersson, myöskin huippuprospekti ensi kesällä, samoin Brandström. Eipä muuta. Tuolla ei ollut ketään Karlskronissa kyllä. Rickard Hugg. Tää taisi en tiedä, siirtyykö tää Pohjois-Amerikan junnuliikoihin, mutta se on kuitenkin yhä Leeksandissa. Sekin on huippuprospekti ensi kesälle. Tuolla ei ollut ketään. Eikö tuolla. Mikä tää Ferrer Vaari on, mutta antaa se pysy siinä top 6. Timothy Liljegren ensi kesän top 2 drafti projected niin sanotusti siihen sijoille. Eikä täällä oikeastaan muuta sitten Ruotsin liigan osalta. Sitten katsoo nopeasti nämä maalivahdit läpi. Jos täällä olisi jotain, no täällä on Felix Sandström varalla. Varamaalivahteja, niitäkin on aika paljon, että niitä nyt ei sinänsä tarvii huomioida. Kuettiin täältä, no siinä on Linus Söderström, sillä on aloittava legit potentiaali. Leksandissa ei ole ketään, Linköpingissä on Markus Höberin varalla, mutta se nyt ei kerro oikein mitään. Filip Gustafsson varattiin kakkoskierroksella viime kesänä. Silloin eliitti matala ja muokkasin myös statsit siltä vähän. Rygleessä Danski en muokannut, en mä usko, että se pääsee oikein mihinkään. Ortion kokonaisuutta muokkasi huonommaksi, vaikka en mä tiedä näkyykö se siellä GM-modessa vai ei sitten. Tai siis FM-ssä, FM-modessa. Voisi alkaa sanoa FM-mode vaan, että silleen se toimisi paremmin. Sitten myöskin voitte toki sanoa tässä, että nämä kaikki episodit tulee varmaan olemaan ihan kohtalaisen pitkiä. Että jos te mietitte, että jos pitäisi suositella jotain esimerkiksi vaikka jotain taustamusiikkia näihin videoihin, niin siitä vaan. Katsotaan noin tekniset jutut tähän videon loppuun sitten, että millä asetuksilla lähdetään toki GM-mode vetää. Hintsillä oli alun perin top 6 legit, mutta mä pistin sen matalaksi, koska en mä nyt oikeastaan usko, että se siihen pystyy. Mutta Miro Heiskasella on top 4 legit nyt täällä. Ja täällä ei ole HPK:ssa nähtävästi ketään enää. Urho Vaakanaisella on nyt se top 4 legit siellä niinku pitikin. En mä muokannut Vaakanaista muistaakseni yhtään. Eikä tuollakaan Pelikansissa, eikä tään, eikä Saipassa, eikä Jukureissa, eikä Kärpissä, eikä täälläkään. Lukossa Aleksi Saarila, silloin top 6 matalla, silloin oli alun perin kai sama potentiaali, mä muokkasin vähän se statsia kai, muistaakseni hieman. Ilveksessä ei ketään,
Tapparassa ei ketään. Tepsissä on Tarmo Reunanen, niin sitä en muokannut myöskään yhtään. Ja sitten Robin Salolle pistin top 6 korkean. Kuitenkin tää on yksi hyvä prospekti ensi kesälle myös. Niin jos on ne SM-liigan maalivahdit voinut katsoa. Mun mielestä siellä maalivahdeissa ei tainu olla oikein ketään. Jotenka nämä kaikki muut liigat voi hyppää yli ja siirtyä suoraan sitten viimeiseksi tänne Pohjois-Amerikan junnuliigoihin. Siellä on jotain maalivahteja, joilla muokasin kokonaisuuksia myöskin tässä liigassa, mutta mietin, että jaksako nyt katsoa läpi. Nolan Patrick on ensi kesän ennustettu ykkösvaraus, sillä mä pistin eliitti korkean. Matthewsin muokkasin vähän paremmaksi myöskin, se on myös prospekti ensi kesälle. Ennustettu ykköskierroksen varaus. Täällä en tehnyt muutoksia noihin kahteen jätkään. En tehnyt muutoksia tohonkaan. Noah Julsen en tehnyt muutoksia tohonkaan. Cal Foot on myös yksi top prospekti ensi kesälle, en kuitenkaan muokannut sitä. Kuitenkaan en tainnut tuota Fleuriäkään. Davisi taisin nostaa tohon top 9. Tuolla ei ollut ketään. Polugaev on myös top prospekti ensi kesälle. Howden, Gregor, Brookki, en tainnut noihin muistaa, että koskinko vai enkä koskenut. Kyllä. Täällä on moni semmonen jäi, ja kattokaa, nyt mä vaan voin selaa nää läpi nää joukkueet tästä, mutta kattokaa Pohjois-Amerikalla liikoilla, näillä junnuliikoilla, varsinkin, eli CHL-pelaajilla, niin niillä on mun mielestä vähän tarkemmat koko noi potentiaalit. Kaeli Ramamotoa muokkasin vähän eliittimatalaksi. Kääpiö on, mutta skilli on huikee. Tai Smithin pistin sinne kyllä kans sitten. Ja niin, sitä olin sanomassa näistä CHL-rostereista. Juuso Välimäen muokkasin top 4 legitiksi tossa. Niin sitä, että kun mä pääsen siihen, kun ei tule näitä keskeytyksiä täältä, kun jossain tulee hyvä pelaaja vastaan näissä junnuliigoissa. Niin sitä, että koska Shane Malloy määrittelee myös nämä potentiaalit näille jätkille täällä CHL:ssä, niin sitä kautta mun mielestä niin nämä on vähän tarkempia nämä potentiaalit täällä kuin sitten Euroopan liigoissa. De Brinkatille pistin top 6 matala. Mun mielestä oli ihan käsittämätöntä, että sillä oli top 6 legit. Mä loin mielestä, mä en vaan usko, että se nyt voi noin helposti sen kokoisella äijällä olla niin vihreä kuin sitten oranssi potentiaali siellä, että sen on pakko olla kyllä punainen joka kerta mun mielestä. Juolevin vaihtoarvo oli ihan brutaali Vancouverissa, se kyllä piti pistää eliitti oranssiksi siitä. Ja Owen Tippettin muokkasi eliitti matalaksi myös. Oikeastaan täällä on aika paljon jätkiä täällä Mississaugassa, joille tuli jotain toimintaa. Sean Day oli jossain vaiheessa ikäluokkansa lahjakkain pelaaja, niin kyllä sille pitää joku potentiaali pistää sinne, mutta matalan kuitenkin. Heikin muokkasin. En tainnut koskea Bastia, niin taisi laskea itse asiassa matalaa, ja Michael McLeodin muokkasi ja Ryan McLeodin kanssa. En tainnut näihin jätkiin koskea kuitenkaan. Niin, että täällä on paljon vähemmän muokattavaa, että täällä jos jollain on semmoinen vähän parempi potentiaali yllättäen, niin sen mä sentään uskon, koska Malloy on sitten määritellyt ne sitten oman mielensä mukaan ennemmin. Mutta kyllä jos täällä on jotain semmoisia huippuprospekteja esimerkiksi ensi kesälle tai sitten vielä kahden kesän päähän, niin niillä ei ole mitään potentiaalia, niillä on vaan joku AHL top 6 jotain, niin kyllä mä niihin silloin oon puuttunut täällä, että satoja pelaajia on tullut muokattua Villarille sille top 6 korkea esimerkiksi. Sitten on vielä Quebecin liiga jäljellä, ja tämän jälkeen voi alkaa katsoa niitä Gemmoiden asetuksia, elikkäs. Antoine Morin, en muokannut, se oli alunperinkin tommonen potentiaali tuolla. En katso näitten CHL-maalivahtajien tällä kertaa. Myöskin Dubuisin vaihtoarvo oli aika brutaali, että Kolumbuksella oli nyt vähän armoa siten, että pistää sinne oranssin. Niin en katso tässä kuitenkaan noita CHL-maalivahtajia, siellä on aika vähän semmosia, joilla on kuitenkin semmoista legit potentiaalia olemassa niillä jätkillä siellä. Hischierin treidasin tuolta Sveitsin liigasta Halifaxiin, koska se oli sinne jätetty. En tainnut statseen koskea, koska noin näyttää ihan ok. Garlandille pistin top 9 matalan sinne, koska se jotain potentiaali pitää olla siinä. Sitten Meijerille top 6 korkean pistin. Ja St. John's Indoxissa on Joe Veleno, eli
00 ikäluokan lahjakkain pelaaja, ainakin no toistaiseksi, en tiedä mikä tilanne on vuonna 2018 draftipäivänä, mutta toistaiseksi kuitenkin lupaavin pelaaja siinä draftista jo sille eliitti korkea. Timo Savikimi mietin, että tääkin on Toronton prospekti oikeesti, ja sielläkin on top 6 legit siellä. Mä mietin, että no, kannattaako se nyt olla siellä, mutta antaa olla sitten, kerta se on siellä. Ja siinäpä se oikeastaan. Komtua on myös ensi kesän yksi näistä suurimmista prospekteista. Siinä oli ne rosterit siltä erää, mitä mä muokkasin sieltä. Ja nyt voi sitten keskittyä näihin GMO-asetuksiin. Eli mennään tuonne seuratilaan ja sitten katsellaan vähän, että millä asetuksilla lähtee tätä peliä pelailemaan. Aloitetaan uusi seuratila. Ja valitaan siinä sitten Edmonton. Ja tässä on hyviä asioita heti tässä Edmontonissa, kun lähdetään kohta katsomaan näitä tietoja, mitä mä tutkin nyt vähän tätä etukäteen. Että tässä joukkueessa nyt itsessään, kun katsoo esimerkiksi tota omistajan osalta, niin omistajan kärsivällisyys. No siellä on Torontolla yksi, Washingtonilla yksi. Eli ne haluaa, että joukkue alkaa menestyä niin kuin heti käytännössä. Aika vähällä joukkueesta on se yhden tähden kärsivällisyys omistajan kohdalla, mutta Edmonton on yksi niistä. Voi katsoa, että oliko täällä vielä jotain muita semmosia. Niin eipä ollut. Edmonton on yksi niistä kolmesta. Ja se mun mielestä jotenkin vaikuttaa nyt tähän, että se on tehty vaikeaksi näänsä se kärsivällisyys siellä. Että jos siellä vähän alkaa aikailla ja alkaa kasasta joukkuetta liian pitkään ja rebuildaaminen niin sanotusti kestää liian pitkään, niin siellä tulee potkut. Ja se on mun mielestä aika semmonen harmillinen juttu, että se potkujen vaara on näissä kolmessa joukkueessa kaikissa varmaan yllättävän suuri. Jotenka sen myötä niin mä haluan tehdä tän niinku kokonaan ja tän GM-moden pistän sen pituudeksi 10 vuotta ja katsoin, että mitä sillä sitten saa aikaiseksi. Tavoitteenahan on päästä se 10 vuotta loppuun tässä NHL-17 BGM, eli siis FM-sarjassa, niin mä pistän ne potkut pois päältä sieltä, että en saa sitten potkuja tästä seurasta, koska mä haluan toteuttaa sen rebuildaamisen niin täydellisesti, kun se vaan pystyy näiltä osin näillä resursseilla, niin sitä kautta toi kärsivällisyys yksi tähti tuolla vähän hämää sinällänsä. Ja Edmontonilla on myös yksi tosi hyvä puoli, eli se on ainoa näistä, jolla on ihan uusi halli. Nuorin halli, areenan ikä 0 vuotta, sekin on aika hyvä juttu. Joukkueen kokonaisbudjetti taitaa olla about keskitaso. On se kanadalaiselle joukkueelle, joka ei ole Original Sixissä alun perin, niin se on ihan ok budjetti. Ottaa tästä Edmontonin. Ja sitten tässä on tää tärkeä juttu, elikkä omistajatila, joo, luonnollisesti. Tekemät vaihdot, joo. Mutta tää juttu, tästä mä annan katsojen päättää, tää talouden automatisointi. Antaa tietokoneen hallita seuraavaksi talousasioita ja budjetteja, koska mä oon niin noviisi tässä, niin tässä saattaa tulla yllättäviä vaikeuksiakin mulla. Että kattoo nyt sitten, että pitetäänkö nää pois vai sitten päällä. Fantasiavarasto ei, asennekokoukset, nää on kyllä päällä, nää mä haluun päälle, nää mä haluun testata. Hyväksymuutta ei, mä en oo muuttamassa tässä sarjassa. Toi on oikein. Sitten tää suojaamattomatkin, niin tästäkin saa sitten äänestää, mutta lähtökohtaisesti ei se oo kivaa, kun Waversista viedään sun kärkijätkät pois. Palkkakatto, joo. GM-potkut, niin näitä mä ajattelin, että ei pois päältä. Ja apuvalmentajan tuki, niin ei pois päältä. Että kyllä mä tykkään katsoa ne ketjut ihan itekseni sieltä pois. Ja että ne muokkaukset sun muuta. Eli ei tässä oikeastaan ole, tässä on tää pienemmissä määrin tää suojaamattomat, sitten tää talouden automaattisuus, niin tää on se oikee kunnon kysymys tässä. Että mua vähän arveluttaa se, että miten mä pystyisin suoriutumaan siitä. Elikkä mä en tästä vielä aloita tätä uraa. Nyt kuitenkin, mut katsotaan vielä nämä säännöt ja asetukset tästä päälle. Pika-asetukset, ajattelin siis, että loukkaantumiset kyllä, joo, luonnollisesti, automaattiset kattuskot kyllä. Mutta tää seuratilan kesto, niin 10. Elikkä se aloitetaan ja sitten se todennäköisesti, tai siis pyrkimyksenä on sitten saada se loppuun sieltä. Vaihdon vaikeustasosta voi myös äänestää, että mikä se kannattaa olla, helppo, tavallinen vai vaikea. Mä en kyllä todellakaan halua vaikealla pistää sitä, että se on joko helppo tai tavallinen, koska mä oon noviisi, niin mä tietysti haluaisin se enemmän helpolla, mutta katsoa mitä mieltä katsojat on, että sinänsä, että millä meiningillä täällä tehdään niitä tradeja helpolla vai sitten tavallisena. Sitten lisäasetuksia oli täällä jonkunlaisia automaattinen maalivahtivaihdot. Tästäkin voisi jotain kommenttia tulla, että mä en tiedä, kannattaako tää olla päällä vai ei päällä. Että en tiedä oikeastaan, koska silloin NHL 13 tätä ei vielä ollut.
tuolla, mikä tää kokousilmoitus on, mä en tiedä tätä. Et siitä voisikin myös jotain informaatiota saada. Ja täällä ei ole mitään muutoksia kuin ominaisuuden vaikutukset 10/10, mä en tiedä, se ei tuskin vaikuttaa simulaatiossa, mutta muuten ne on oletusasetukset siellä gameplayn osalta. Enkä mä tiedä, että mikä on myös teidän mielipide sen osalta, että kannattaako tässä sarjassa pelata sitten, ja millä meiningeillä pelata. Mutta en vielä aloita tätä, vaan tässä oli tää video täältä erää, ja seuraavassa videossa voidaan sitten katsella jo ensimmäisiä, no, vähän, että miten toi homma lähtee luistamaan varmaan. En tiedä vielä yhtään, että millä tahdilla näitä videoita tulee, tai sitten, että millä nopeudella käydään niitä kausia läpi tuolla. Mutta ei oikeastaan mitään muuta tavoitetta ole tässä kuin, että no, ennen kuin NHL18 tulee, niin se 10 kautta olisi siellä täynnä. Ei oikeastaan muuta. Joten muulta osin sitten, niin kaikki mitä jäi mieleen, niin purkakaa se vaan kommenttiosastolla sitten tässä. Muuten se on näkemin tältä erää, ja jatketaan sitten GM-modeja sitten osalla 2 myöhemmin. Tai jaksolla 2.